Pedofiilisetä. Hän on Eeva Kaihola. Bonnie. Moi. Bonnie. Kameran takana siellä on poliisin näyttelijä. Paska. Ei vaan, me ollaan täällä kauniin Kajaanijoen rannassa, tässä Kajaanin torin vieressä ja tuolla vastarannalla siintää kaukametsä. Joku vitun kaukametsä se oli. Loppuun myyty amfiteatteri. Siellä se siintää. Hyvää yötä Kajaani. Me lähdetään kohta nukkumaan, tai siis aletaan kohta nukkumaan. Emme kyllä mene. Huomenta Kajaani. Joo, eli siis meillähän on tämä kiertuepeli ja yksi näistä tehtävistä on se, että sun pitää pukea yhden ihmisen toisen kaikki vaatteet päälle. Jep. Paulilla on tässä Eevan kaikki vaatteet. Pikkuhousuja myöten. Väkivaltaa! Väkivaltaa! Kato, huomenta. Mä en oo vielä saanut pisteitä, että ei kannata kuvaa mua. Olemme saapuneet ensimmäiselle esityspaikalle. Amfille. Saa makaa ohjaaja Pauli Patinen. Miten menee, Pauli? Ohjaaminen on ehkä maailman rankin ammatti. Tää on vähän kuin hiilikaivoksessa olisi töissä. Eeva teki klassisen virheen, että hän ampui aurinkoa ottavan ohjaajan päälle vettä vesipyssyllä. Ja nyt hän saa samalla mitalla takaisin, tai ei niin samalla mitalla, vaan paljon enemmällä mitalla takaisin. Hyvät ihmiset, tervetuloa katsomaan Bonnie ja Clyde-esitystä Kaukametsän amfiteatterille 20 minuutin kuluttua. Ei maksa mitään, kestää tunnin ja on ihan hauska. Meillä on nyt eka veto ollut, niin miltä täis nyt tuntuu? Tosi hyvä. Joo, se alkoi. Joo, se on jännä, kun ollaan vedetty joka päivä. Nyt kun on ollut yksi välipäivä, niin heti on tämmönen... Selitäpä nyt Pauli kameralle, että mitä äsken tapahtui, mikä oli tilanne ja mikä oli sun kommentti siihen. Ei siis sen kummempaa, kun toi Onnel Lumihan heitti siinä, että me oltiin siellä näyttämöllä ihan on fire, niin mä olin tässä, näin, laitoin ketsuppia, tällä tavalla tämmösen kikkoon, ja sit mä olin silleen, ei hajoo, kun teidät sit sammuttiin, ettei te ihan kannalleen palannut siellä. Sit mä olin ite kuullut. Ja aamun kiuru kirkkaudessa suittaa. Itse taivaan kansis.